Minä olen Veli Grane Malene, ITE ry:n puheenjohtaja ja tietysti Alpon ystävä ja tunsin hänet. Ja me olemme tässä nyt Tuomo Rantasen kanssa osa syyllisiä, siitä vielä suuremmin syyllinen siihen, että tällainen teos on nyt tässä valmiina ihaltavana. Mä kerron vähän tästä taustasta, miten tämä teos syntyi, ja sitten Tuomo, joka tässä on ollut kädet maalissa ja muovissa ja missä kaikessa onkaan ollut, niin hän kertoo vähän tästä tekemisestä sitten vielä muutaman sanan. Alpohan tosiaan sairastui tuossa keväällä tai vuoden vaihteessa, ja jotka vierailtiin siellä sairaalassa tai terveysaseman vuodeosastolla hänen luonaan, niin huomattiin, että hänellä oli se luovuus säilyi kyllä aivan loppuun asti tosi vahvana, ja hänellä oli paljon suunnitelmia, mitä hän voisi vielä tehdä. Ja yksi näistä uusista veistosideoista koski tätä Ukrainan sotaa, jonka alku oli häntä hyvin suuresti järkyttänyt. Hän oli nähnyt tämmöisen lehtikuvan, missä äiti pakenee pikkutyttärensä kanssa sieltä Kiovasta, jossa tämä sama asetelma siis toistuu nyt tässä teoksessa. Ja Alpo teki valtavasti sitä luonnoksia ja kirjoitti paperille sitä, ja videollekin sitä kuvattiin tätä teoksen suunnitelmaa, ja siitä kasvoi hänelle hyvin tärkeä hanke, mutta me muut tietysti ymmärrettiin se, että Alpo tuskin tulee sitä itse toteuttamaan, ja niinpä me luvattiin, että jos se jää kesken, niin me kyllä hoidetaan se loppuun. Ja Alpohan kävi täällä kotitilallaan vielä ihan viimeisillä aikoinaan, että hänet ystävällisesti ystävät toivat hänet sairaala sängyllä, että hän oli makuasennossa ja vielä yritti sitten tehdä jotakin osio tähän teokseensa. Mutta siinä vaiheessa sitten hanke siirtyi Tuomon käsiin, ja meillä oli vähän ajatus, että se olisi vähän sellaista työpajaa, että olisi tehty yhdessä, mutta käytännössä suurimman työn sitten Tuomo teki kuitenkin ihan itse. Tämä on tietysti äärimmäisen järkyttävä tämä sodan alku, mutta siinä ei pelkästään ole siitä Ukrainan sodasta kysymys, että mä ymmärsin kyllä, että siinä oli niin kuin myöskin Alpon oma suru niin omasta ehkä lapsuudestaan ja tietenkin tästä omasta surkeasta tilanteesta, mihin hän nyt oli sitten sairautensa vuoksi joutunut, että ei voi enää tehdä näitä ihania teoksia, mitkä hänelle oli niin valtavan rakkaita, tämä tekeminen, mikä oli hänelle niin äärimmäisen tärkeää. No, nyt meillä on tässä teos, ja varmaan sanot muutaman sanan, Tuomo, siitä tästä tekemisestä, että miten tämä muodostui. Tämähän on aika tarkkaan noudattaa kuitenkin sitä niitä Alpon piirustusten mukaista asetelmaa. Että hän kirjoitti vielä noista niin kuin ihan tarkkoja ohjeita siitä, että miten enkeli pitää olla siellä taustalla ja muuta. Ja kyllä näen, sillä lehtikuvassa tietenkään enkeli ei ollut. Mä uskon, että se enkeli tuli kyllä niin kuin varmaan Alpon niin kuin omasta mielestä niin kuin siinä tilanteessa, missä hän silloin oli. Tai jonkinlainen sellainen Alpon testamentti Alpon ajattelulle ja Alpon taiteelle. Sanoppa sinäkin nyt pari sanaa, kiitos. Joo, terve. Mä oon tosiaan Tuoma Tumppirantanen. Tästä teoksesta sen verran, että yksinhän mä en ole tätä tehnyt. Että ei tuommoista niin kuin näin lyhyellä ajalla niin millään pysty kukaan valmistamaan yksin. No, mä siirrän toi nää sitten. Onhan tää oikea lappu. On. Koska nyt mulla on täällä joitakin nimiä, jotka on ollut tosiaan antanut panoksensa tämän teoksen valmistamisessa. Kun kaikkea ei niin yksin pysty niin tekemään, niin mä olen niin ylpeä tästä avustajaryhmästä. Tässä on vain osa nimistä. Eli Veli Grane, joka on niin tämän koko tämän idean niin tästä, niin ryhmätyöstä niin pisti alulle, että tehdään niin porukalla. Ja sitten mä nyt pistän tästä Tauno Koivumäki, Jari Koivumäki, Timo Koivumäki. Nostakaa sieltä tuolla takana. Ja Tauno on tässä,
tätä noin poikien isä ja tietenkin äiti siinä. Marjatta. Mansikoita aina välillä tuli tai jotain herkkuja. No sitten tämmönen kuin Harri Kalakoski, mikä on tekee itsekin taidetta, että se pääsi heti perille tähän. Ei tarvitse muuta kuin näyttää se kuva, niin tiesi mitä tehdään, niin ei tarvitse kertoa yhtään, niin se oli niin kuin, mulla on eniten ollut tässä nyt. No, nämä Koski, nämä velikset on ollut apuna niin kuin eniten, kun ne on koko ajan tässä, kun asuu tässä naapurissa. Mutta kumminkin, ja sitten, eli Harri Kalakoski, ja sitten tämä Mari Heikkilä, joka mutta kun ei kumpikaan nyt tänne päässyt, niin se on ollut kanssa niin kuin osana tässä lopussa, että meitä oli niin semmoinen kolmen kopla tässä. Ja sitten Jukka Klemola oli tässä kanssa mukana, ryhmänsä kanssa, kun ne teki tämän alustan tässä, tämän millä tämä nyt lepää tämä teos. Ja muutenkin. Ja sitten onko se Jussi vai? Jussi. Joo, no niin. Minä ajattelin. Joo, eikö mä ajattelin, kun ei eväkään värähtänyt vielä yhtään. Että, mutta sitten tämä, niin kuin, mikä antoi mulle tämän mahdollisuuden tähän, niin Palpon Savanin ystävät ry, se koko porukka. Ne on ollut tässä mukana enemmän tai vähemmän. Voinko mä tähän nyt väliin lisätä, että me ollaan saatu kauhean Savanin ystävät tähän avustusta hirveän hyvin Kauhajoen valistus- ja avustussäätiöltä. Että se on kyllä niin kuin mahdollistanut sitten tämän tekemisen. Joo. Ja sitten mä kirjoitin puheen viime yönä. Tässä. Avaan tän. Noin. No, mä en sen verran saanut, kun tää lukee puhe 26.8.23. Eikä sitten muuta olekaan tullut näköjään. mutta on se ainakin päivämäärä oikein. Mutta tässä suljemme tämän takaisin tuonne taskuun. Mutta sitten tuohon teokseen, niin nyt siis asiahan on kauhean synkkä ja se oli Alpolle sydäntä lähellä se asia. Mutta kun mä en niin pikkutarkasti pysty tekemään, niin mä teen vähän sinne päin. Ja sen verran voin sanoa, että mä oon pistänyt kroppaani likoon tämän teoksen turvin, koska noi vartalot niin on tehty mun ympäri. Mä oon ollut siinä mallina, kun toi verkko on tehty. Ja äitiä pikkusen jouduttiin sieltä täältä jostakin vähän isontaa ja sitten tytältä vähän pienentää, mutta kumminkin. Niin sitten kun tavallaan se eteni aika verkkaisesti ja toi niin no, justi. mutta toi. Niin. No, niin mä ajattelin, että ensimmäinen yleisö, joka haukkuu piilossa. mutta toi. Mutta sitten, kun tämä oli käytössä niin aika lailla valmis, niin sitä väriä mietittiin, niin mä itse päätin, että siitä tulee musta, koska ne toi äiti ja tytär pakenee palavasta kodistaan yöllä sotapakoon. Ja ne on, sen takia ne on, se on musta tuo teos. Ja siinä on, niin ei sitä tarvitse selittää, että mikä se on. Se on aika järkyttävä väri. Mutta en mä tiedä, mä näin sen tämmöisenä. Kiitos. Kiitos. Kiitos, oli hyvä puhe. Teos varmasti täyttää tehtävänsä. Nostetaan vielä se tuolta alustalta kohta pois. Haluatko Lovin sanoa vielä pari? Haluan vielä tuohon Tuomosta kertoa jotain. Eli miten Tuomo on päätynyt tähän virkaan, mikä sillä on ollut tämä? Eli Tuomo oli täällä viime vuonna Alpon kanssa, tai oikeastaan Tuomo täällä nosti nämä veistokset tuolta maasta pois, teki sellaisille tassuille. Eli Tuomo on se, joka on tullut tänne niin kuin korjaamaan ja kunnostamaan niin kuin näitä töitä. Ja Tuomisen Arto tietenkin, mihin Arto on
niin sen vinkistä, siis kun kyselin, että kuka olisi sellainen ihminen, niin Tuomo vinkkas, ei kun tota, niin Arto vinkkas Tuomoa ja Tuomo tuli. Ja sitten Alpolla ja Tuomolla synkkas hirveän hyvin. Mä luulen, että Alpo otti vähän kuin tota, niin omaksi pojaksensa tuon Tuomon. Ja sitten tosiaan, kun se sairaus siinä eteni, että kun Alpohan ollut, esteksi ajatteli, että hän itse tekee tämän veistoksen. No sitten se ajatteli niin, että okei, että Tuomo on hänen apunansa siinä. Ja onnellinen se oli siitä, kun Tuomo lupautui, että se vetää niin kuin tätä, sitten tätä yhteisveistosjuttua. Että tota, niin, näillä kahdella itse taiteilijalla kyllä synkkasi niin kuin tosi hyvin keskenänsä. Joo. Niin, ovat samana vuonna, siis 95 aloittanut, paitsi että Alpo teki 93 sen ensimmäisen veistoksensa, ja tänä vuonnahan olisi niin kuin 30-vuotis Alpon taiteilijajuhla, jos siitä lähtee laskeen. 95 se on sitten alannut, niin kuin, kun pani 94 lehmä pois, niin 95 alkaisi sitten kokopäiväisesti tekemään. Joo. Laitaanko vielä Alpolle kunnon aplodit?